Nyt puhutaan semmoisista asioista, joita Liike Nyt ajaa. Ja te voitte mennä meidän sivuille liikennyt.fi ja rekisteröityy sinne, niin saatte enemmän tietoa liikkeestä. Mutta nyt puhutaan työajoista ja töistä. Nyt puhutaan siitä, kuka tekee töitä ja kuka ei tee töitä. Mä oon ollut yrittäjänä monta vuotta ja silloin tehtiin ympäri pyöreitä päiviä ja joka päivä oltiin töissä, joskus viikonloppunakin. Nyt mä oon eduskunnassa. Arvatkaas mitä? Eduskunta tekee 135 päivää töitä. Mitä lomia meillä on? Meillä on 2 kuukautta kesälomaa, 1 kuukauden talviloma, vähän yli. Meillä on kevätloma, meillä on syysloma. Ja tiedättekö te mitä? Me tehdään 4 päivää viikossa töitä. 4 päivää. Sitten valitetaan, että lait kestää kauan valmistella ja kaikkea muuta. Eduskunta pitäisi olla 5 päivää viikossa töissä, mutta nyt ei ole. Kansanedustajat väittää, että ne tekee pitkiä päiviä. Ne tekee kuitenkin 85 päivää vähemmän kuin muut ihmiset. Koko työtä pitäisi uudistaa valiokunnissa joka paikassa. Ja maanantait ainakin työpäiviä ja en ymmärrä, miksi tammikuu on vapaa. Meidän pitää tehdä muutos, meidän pitää alkaa tekemään töitä. Silloin lait tulee nopeammin ja me saadaan kaikki valmistelu tehty. Voi olla, että sotekaan ei olisi kaatunut, mikä ei tietystikään olisi ollut kovin hyvä asia, mutta voi olla, että se olisi kaatunut, jos oltaisiin tehty kunnolla töitä. Eduskunnasta saa melkein 7000 euroa palkkaa ja sen pitäisi sisältää 5 päivän työviikot ja niitä lomiakin voisi lyhentää. Ne on ihan älyttömän pitkiä. Mitä olisi tarkoitus tehdä niille lomilla? Olisi tarkoitus tavata äänestäjiä. No, se on vanhanaikainen laki, koska maailma on muuttunut. Sä tapaat äänestäjiä netissä, sä tapaat Facebookissa, sä tapaat kaikissa digitaalisissa medioissa, sä voit tavata niitä, sä voit jutella niiden kanssa siellä. Tää koko homma pitäisi muuttaa. Pitäisi alkaa tekemään töitä enemmän. Yksi juttu on, että monet kansanedustajat, yli 80% istuu 2 pallilla, joka mun mielestä on täysin väärin. Se on ihan varma, eikä saisi istua kuin 1 pallilla. On hölmöä, että sä voit äänestää kunnanvaltuustosta jonkun asian puolesta ja sitten jonkun asiaa vastaan ja sitten eduskunnassa äänestät päinvastoin. Eihän siinä ole mitään järkeä. Siellä käsitellään samoja rahoja, samoja asioita. Tähän pitää saada iso remontti. Tämä pitää muuttaa tämä homma. 5 päivän työviikot ja laki, ettei saa istua 2 pallilla. 83% kansanedustajat istuu 2 pallilla. Nyt meidän pitää alkaa tekemään töitä ja panna Suomi kuntoon. Tästä tuli nyt jotain asioita, joita mä haluan edistää, mutta niitä on paljon muitakin. Ja niistä mä puhun myöhemmin.